Lähtö 5, lähtöauto liikkeellä, Toto 65 pelin toinen kohde. Securitas yhteistyössä ryhmä- ja kylmäveriset 2120 metriä enintään 30 000 euroa tienanneille, poissa 2 tulipiirtoja ja 7 Hilding. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään 3 Helmen Humu, 6 Rannan Pomo kovaa matkainen, 3 Helmen Humu kärkeen, 6 Rannan Pomo haastaa, 5 Savon Sisu kolmantena kohti kaaretta, hieman väliä 8 Vincent Lux, 9 Villi Eläin seuraavina. Ja 3 Helmen Humu puolusti johtopaikan, 5 Savon Sisu sen takana ja nyt 6 Rannan Pomo sisälle kolmanneksi, 8 Vincent Lux näin neljänteen sisälle ja viidenteen sisälle 9 Villi Eläin. Seuraavina 1 Nompparilla ja 4 Kevinin tähti. Kaikki osallistujat sisartaa pitki, kun ollaan ensimmäisen kerran takasuoralla. Teemu Okkoliinin suojatin 3 Helmen Humutahtiin. Avauspuolikas 25-0. Reilut 1,5 kierrosta matkaa maaliin. Johtavan takana 5 Savon Sisu. Kolmantena sisällä 6 Rannan Pomo. Sen takana 8 Vincent Lux ja 9 Villi Eläin. Vincent Lux nostaa toiselle. Eteen vaihtaa 6 Rannan Pomo. Kolmanteen sisälle etenee 1 Nompparilla. Kolmanteen ulos 9 Villi Eläin. Ja neljäntenä toista rataa pitkin 4 Kevinin tähti. Viides lähtö, Securitaksen nimikkolähtö kaartuu etusuoralle. 3 Helmen Humu johtaa, takana seuraa 5 Savon Sisu. Toista rataa hivuttautuu lähemmäksi johtavaa 6 Rannan Pomo. Kolmas sisällä 1 Nompparilla, 1000 metriä täyteen, ajassa 29,5. Välipuolikas ainoastaan 3-4 vauhteja, kun kiri lenkki käyntiin. 8 Vincent Lux toinen ulkona ja kolmannessa ulkona 9 Villi Eläin. 4 Kevinin tähti vaihtaa taustalla sisäradan puolelle. Samoin ainakin sisällä käy 9 Villi Eläin, kun mennään loppukaarteeseen 8,5 metriä maaliin 3 Helmen Humu kärjessä. Takana 5 Savon Sisu. Toisella 6 Rannan Pomo. Takanaan 8 Vincent Lux. Kolmas sisällä 1 Nompparilla. Kolmas ulkona 9 Villi Eläin. Sisärataa neljäntenä 4 Kevinin tähti, kun takasuoralla ollaan viimeisen kerran ja vauhtia tulee lisää. 3 Helmen Humu lisää sitä kärjessä. Kolmas väliaika 27,4. Takana 5 Savon Sisu, toisella 6 Rannan Pomo, toinen ulkona 8 Vincent Lux ja sen takaa kolmannen kiertoon 9 Villi Eläin, mutta kärkeen matkaa 1 Nompparilaisten sisällä hännillä 4 Kevinin tähti. 400 metriä matkaa maaliin loppukurvista 3 Helmen Humu on saanut nyt aivan rinnalleen numeron 6 Rannan Pomo. Kärkikaksikkoa seuraa hyvin 5 Savon Sisu kyttää toisessa ulkona neljänneksi nousee 9 Villi Eläin, mutta kärkeen on matkaa joka kaartumassa loppu suoralle 3 Helmen Humu. Sitä haastaa 6 Rannan Pomo ja Helmen Humu laukkaa kun tullaan loppu suoralle. Selvittää nopeasti raville kolmatta 5 Savon Sisu, 3 Rinnan Helmen Humu, Rannan Pomo, mutta kärkikaksikkoa seurannut 5 Savon Sisu kiri lopussa parhaiten ja voittoon Helmen Humu toinen, Rannan Pomo kolmas. Viimeiset 500 metriä, lähdön 6 esittelyyn aikaa 10 minuuttia. Lähdön 5 voittajaksi vahvistetaan numero 5 Savon Sisu, Santtu Raitalaajalla 27,2.
Esittäytymässä viidennen lähdön voittanut numero 5 Savon Sisu. Santtoraitalo ohjasti voiton. Team Tepi ja Mikko Suonenjoelta omistavat ja Teuvo Nikulainen valmentaa. 5-vuotias Runa nappaa kauden viidennen uran 8. voittonsa tuloksella 27-2, joka sivuaa sen ryhmäajo ennätystä. Lämpimät onnittelut. Voittajaa on onnittelemassa Securitakselta Susanna Aleen ja Sonja Halonen. Teuvo Nikulainen hyppäsi tänne valmennettavansa puikkoihin. Savon Sisu sai tosi makoisan reissun. Seurasit varmaan tyytyväisenä. Kyllä seurasi erittäin tyytyväisenä, että tiesi, että Helmen Huu on hyvä hevonen keulossa ja sen selkä kun pääsin. Ihan nappireissu. Mitä Santun kanssa juttelitte tuossa, kun hevosta vaihoitte? Ei mitään, Santtu sanoi, että oli hyvä. Meillä on tänään ollut aiheena ammatit. Teuvo, jos susta ei olisi tullut ravivalmentaja, niin mikä sä olisit? En ole vielä ikinä semmoista asioita miettinyt, että mitään puutusta voisi tehdä, jos ei hevosten kanssa olisi. Mikä sua tässä sun ammatissa viehättää eniten? Miksi ravivalmentaja? No en minä tiedä, mulla kotona on ollut hevoset silloin kun on ollut lapsena ja siitä asti niistä on ollut kiinnostunut ja aina niiden kanssa on tehnyt hommia. Miten jatkuu Savon Sisun kausi? No en ole kovin tarkkaan katsellut, että lähtö kerralla mennään ja katsellaan mitä tässä tullut, että kyllä tarkoitus on aio talvikilpa. Paljon onnea. Kiitoksia. Tulojärjestys 5 Savon Sisu, 3 Helmen Humu, 6 Rannan Pomo, 5, 3, 6.